luulen, että ne oli jotenkin niin kuin nauremassa. Mun nimi on Elina Turunen. Mä olen valmistunut Perhosta vuonna 2010. Mä aloitin vuonna 2008 RC-ryhmässä eli Restaurant Cook-ryhmässä. Tuli tehtyä Perhon jälkeen vähän töitä. Opiskelin sitten myöskin alemman korkeakoulututkinnon, eli restonomitutkinnon. Tämä kaikki pönkitti tätä viini-innostusta kovasti, joka sitten johti siihen, että palasin Perho Proon pariin sitten vielä jatkamaan viiniopintoja tämän VSET:n, eli Wine and Spirit Education Trustin parissa. Mä olen töissä Windirectillä ja mulla on huimasti ravintola-asiakkaita tässä Helsingissä, Uudellamaalla ja sitten Itä-Suomessa. Ja mä myyn heille viiniä, mutta samalla myös pidän huolta osasta meidän viiniportfoliota, eli myöskin ostan viiniä sisään, etsin uusia asioita ja pidän huolta varastokierrosta ja tällaisista asioista. Viinissä mua viehättää ennen kaikkea se, että se on uskomattoman monialainen ja ihan loputon. Kun se on niin paljon enemmänkin kuin vaan juoma, se on niin paljon enemmänkin kuin ruokajuoma. Siinä on se on maataloustuote. Siinä on tosi paljon historiaa. Siinä on itse asiassa kyse kemiasta myöskin. Nykyään puhutaan paljon esimerkiksi biodynaamisista viineistä ja siellä tulee vastaan semmoinen holistinen elämän asenne ja jopa semmoinen pieni spirituaalisuus. Eli tässä pääsee niin kuin hyvinkin monialaisesti hyvin erilaisten asioiden kanssa tekemään. Ja sehän siinä myöskin on, että ei ikinä lopu. Kun luulee, että jotain on oppinut, niin sitten löytää taas lisää opiskeltavaa. Mun työssä on parasta ne ravintolat. Mä itse olen tosiaan opiskellut ravintolakokiksi ja mä oon hetken aikaa niitäkin töitä tehnyt. Ja sitten sen jälkeen mä oon tehnyt töitä sommelierina ja ravintolapäällikkönä lähinnä täällä Helsingissä. Ja nyt parasta mun työssä on se, että mä en ole ainoastaan siinä yhdessä ravintolassa töissä, vaan mä pääsen sukeltamaan niihin kaikkiin ravintoloihin ja ne kaikki erilaiset liikeideat, ne ravintoloiden erilaiset tarpeet, asiakkaat, se keittiö, se ruoka ja myöskin sitä kautta se viini. Eli tavallaan se, että mun mielestä ravintola näyttää liikeideansa sen valikoiman kautta. Ja sen tukeminen ja sen kanssa työskenteleminen niissä kaikissa ravintoloissa on hirvittävän innostavaa. Mä päädyin Perhoon parin välivuoden jälkeen. Mä olin ensin valmistunut lukiosta ja välivuosina tein töitä. Itse asiassa jo ensimmäisessä keittiötyöpaikassa, että olin kokkinakin jo ennen kuin Perhoon päädyin. Hain kouluun myöskin ennen kuin mä päädyin Perhoon hakeutumaan, mutta loppujen lopuksi en ihan vielä tiennyt, että mikä se mun juttu olisi. Ja se mun juttu löytyi sit sillä, että mä rupesin laittamaan paperille asioita. Mitä mä haluan tehdä, minkälaista mä haluaisin, että mun arki on, minkälaisia asioita mä haluan hyödyntää mun työssä. Mä haluan, sinne paperille kertyy semmoisia asioita, että mä haluan olla luova, mä haluan käyttää mun kielitaitoa, mä haluan mahdollisuuden matkustaa ja myös asua ulkomailla ja tehdä siellä mun töitä. Mä katsoin sitä mun listaa, sit mä tajusin sen. Mä päädyin Perhon nettisivuille ja sieltä löytyi kansainvälinen kokkilinja. Perho on ollut hurjaksi avuksi mun työssä. Toki olen tehnyt myös vähän kokin töitä, mutta ennen kaikkea sommelierin työssä ja viinin kanssa työskentelemisessä kokin koulutus on ollut valtava apu. Se auttaa hirvittävästi ymmärtämään gastronomiaa, ihan ruoan valmistusta. Se auttaa makuaistin kehittymisessä tosi paljon ja sitä kautta se kaikki auttaa viinin ja ruoan yhdistämistä ja ylipäänsä sen viinin ja ruoan pelin ymmärtämisessä. Perhoon kannattaa hakea ehdottomasti sen takia, että siitä saa aika nopeasti hyvän ammatin. pääsee hyviin töihin, missä pääsee tutustumaan todella monenlaisiin ihmeellisiin ihmisiin ja pääsee tekemään töitä, missä näkee kättensä jäljet. Mutta kannattaa ajatella vähän pidemmällekin. Perho ja ylipäänsä ravintola-ala on semmoinen ala, joka ulottuu yllättävän moneen paikkaan ja josta saa avaimia
itselleen työskennellä erilaisten ihmisten kanssa, erilaisessa ympäristössä, aika nopeassa tahdissa, ja semmoiset asiat on hyödyksi nykypäivänä ihan missä vaan ammatissa.